Toinen ottelu, illan toinen ottelu, painoluokassa 70,3 kiloa, Niko Myllynen vastaan Kevin Rouart. Hän tulee Ranskasta. Kyllä, Niko Myllynen tuolta RNC:n salilta Hyvinkäältä ja erittäin rutinoitunut ottelija, 3-2-0 rekordilla ottelee suomalainen tänään ja tosiaan painoluokka oli se karvan yli 70 kiloa, mutta jälleen tähän täytyy pistää huomioon, että Niko Myllynen on 181 senttinen, silti hänen ulottuvuutensa, eli tämä riitsi, mikä näkyy tässä ruudussa tällä hetkellä, niin 193, eli erittäin pitkät kädet. Joo, ja tosiaan, vaikka sanoin, että Ranska, niin Sveitsi on Kevinin ikään kuin majapaikka nykyään. Kotoisin hän on Ranskasta. Juuri näin. Kaikkihan ne siinä vierekkäin on. Niin, kyllä. Ja näin päästään illan toiseen otteluun. Tämä ottelu käydään painoluokassa 70,3 kiloa ja ottelu kehätuomarina toimii Lassi Minkkinen. Ottelusta ensimmäinen tulee Ranskasta. Ladies and gentlemen, to the blue corner, Kevin Rouart. Mikä maa se on? Ja sieltä lähtee sitten Kevin Rouart. Joo, illan toisen ottelun vieraskehän mies kulkemaan kohti häkkiä ja sieltä tullaan huppu päässä ja edelleen väittää siinä, että hivenen on perhosia vatsassa. Ja kyllähän tämä aina vieraskehän ottelijalle takuvarmasti jännittävämpi paikka on, että tulla vieraseen maahan matkustetaan, on ehkä erilaiset tavat. Tietysti nyt kun ollaan Euroopan sisällä, niin ei varmasti nyt ihan hirveän isoja kulttuurieroja pääse syntymään. Kuinka paljon tollanen, mitä äsken nyt nähtiin, niin Saku teki hienoa työtä ensimmäisessä ottelussa. Se tietysti nostaa koko ajan näitä panoksia, totta kai näihin muihinkin otteluihin, että tulee tollanen nopea lopetus heti ensimmäisessä erässä, niin ottelee, kun odottaa sitä omaa vuoroa. Niin, tässä täytyy muistaa se, että ottelut on tarkoitus käydä 3x5 minuuttisina ja sä kun olet odottamassa siellä sitä omaa ottelua ja edellinen ottelu loppuukin ensimmäisellä minuutilla tai ensimmäisessä erässä, niin totta kai sä joudut nopeammin sinne ja kyllähän siinä kyllä niin kuin mielestäni vapaa-ottelun yksi tärkeimpiä osa-alueita on se henkinen kantti ja se, että pää kestää nämä paineet. Ihan jokainen, kuka tuonne häkkiin nousee, niin joutuu varmasti ihan päivittäin käsittelemään semmoisia mörköjä ja pelkotiloja, että se vaatii kyllä kovaa henkistä kanttia. Joo, ja siinä pikkuhiljaa kenkiä pois jalasta ja niin kuin sanoit, niin monenlaisia ajatuksia tällä hetkellä myös Rouartin päässä aivan varmasti on. Kyllä, ja tosiaan hän kun tuohon häkkiin astelee, niin astelee mielestäni maailman yksinäisimpään paikkaan, että siellä ei kukaan enää, kaikki työ on tehty saleilla, kaikki työ on tehty valmentajien kanssa, kaikki henkinen lataus on tehty tuolla pukuhuoneessa ja siinä on tietysti painon pudotukset muut takana. Ne on kovia paikkoja. Mä arvostan jokaista ottelijaa, joka tonne pystyy nousemaan. Ja siinä vielä jotain pientä viimeistä sanojen vaihtoa, kunnes sitten aika on nousta työpaikalle. Kyllä tässä aina yksi tuomareista katsoo varusteet ja katsoo, ettei ole mitään vaseliineja sellaista tai ei tehdä mitään ihmeellisyyksiä tässä näin, livauteta vaikka hevosen kenkää sinne otteluhanskaan tai jotain muuta. Ja nyt jotain siinä on ollut, koska hän Rouart otti kuitenkin noin housut pois ja laittoi ne uudestaan. Joo, erikoinen tilanne siinä nyt on vaikea sanoa, että selvää näköyhteyttä ja tohon osaan häkkiä ole ja ilmeisesti siinä oli sitten jotain sellaista, että oli vaara ehkä, että noi shortsit repivät tai lähtevät irti sitten ottelun aikana, niin siinä kehätuomari tai tällä hetkellä tarkastava tuomari pyysi sitten korjaamaan asustetta.
Oliko peräti niin tuossa, kun ei niin tarkkaan katsottu, että vaihtoiko shortsit niin, kokonaan? Niin, taisi vaihtaa kyllä itse asiassa. Ja teipit käsiin ja katsotaan, ettei ole vaseliinia pinnassa ja ei muuta kuin mies on valmis ottelemaan. Hammassuojatkin on mukana, ei muuta kuin kehää Kevin Hart! Punaiseen kulmaukseen saapuu ottelija Hyvinkäältä. Hyvä yleisö, toivottakaa tervetulleeksi Niko Myllynen! Ja siellä Hyvinkään mies Niko Myllynen tulee Irviniä soittain häkin viereen. Irvinin kanssa kutsa tänään haltuun. Kyllä, ja hyvin on myös partaa kasvatettu ottelua varten. Joo, tämähän on tällainen ei ainoastaan tietyillä metsurityyleillä, vaan tuntuu vapaaottelupiireissä myös olevan erittäin yleinen asuste tämä parta. Joo, kyllä. Tukka on ehkä Myllyselle jäänyt vähän tavallista enemmän tuonne päähän, mutta kyllä joo, parta on kuuminta hottia. Onko se uutta mustaa sitten, sitä en tiedä. Ja Myllynen erittäin monipuolinen vapaa-ottelija ja taitaa kyllä nämä kaikki vaparin osa-alueet erinomaisesti. SM-hopea vapaa-ottelusta viime vuodelta ja kyllähän Myllynen on ammattilaisenakin jo kerennyt tahkoa useamman ottelun, että kyllä mielestäni Myllys nähdään ehkä vähän jopa liian vähän häkissä. Niko Myllynen! Sinisessä kulmauksessa ranskalaisottelija, joka painoi eilisessä punnitustilaisuudessa tasan 70 kiloa. Hän on ammattilaisuralla otellut tähän mennessä kolmesti, voittanut kaksi ja hävinnyt yhden ottelun. Ladies and gentlemen, fighting out the blue corner from France, Kevin Hart! Punaisessa kulmauksessa hyvinkääläisottelija, joka painoi eilisessä punnitustilaisuudessa 70,2 kiloa. Hän on ammattilaisurallaan voittanut kolme ja hävinnyt kaksi ottelua. Hän edustaa RNC Sportklubia. Hyvä yleisö, Niko Myllynen! Jaan, minkälaisissa tunnelmissa lähdetään tähän. Ensimmäinen ottelu, niin kuin sanoin, niin odotukset taitaa olla taas katossa. Luuletko, että päästään nopeaan lopputulokseen tässä ottelussa? Vaikea sanoa. Tosiaan tämä Ranskasta kotoisin oleva Kevin Ruart edustaa Ikon Jujutsu-tiimiä Genevestä, Sveitsistä. Vaikea hänen taustastaan en niin paljon tiedä, mutta Myllynen tykkää kuitenkin tuosta pysty lyömään sitä ja lähteekin heti hyvin lyömään sieltä hyvältä etäisyydeltä, ei lähde rynnimään liikaa. Lähtee hakemaan noita suoria tuosta, noin mittailee vähän etäisyyttä. Kyllä, siinä ranskalaissyntyinen. Vähän alapotkua. Ruart katselee aika rauhallisesti ehkä, ja sieltä lyö hyvin vasemman vastaan nyt, kun Myllynen tulee pikkasen eteen. Erittäin teräviä lyöntejä häneltä. Jos siinä osuu se vasen hienosti, en tiedä. Hyvin kyllä kolahti, mutta ei nyt ainakaan vielä ranskalaisen tahti hidastunut. Ja Myllynen hakee noita alapotkuja myös koko ajan. Se on hyvä sotkeen väli tuonne alakertaan silloin, kun sinne
tulee kipeästi, niin ne jalat ei ole enää niin keveet esimerkiksi seuraavassa erässä. Ja kyllä se on tehokas. Alapotkut on erittäin tehokkaita, ne on erittäin ikävän tuntuisia, kun ne osuu tuonne reiteen, joko sisä- tai ulkoreiteen. Ja niin hyvä kääntely. Ja se yllätti pikkasen nyt. Joo, siinä oli Ruart ehkä hieman ihmeessä, että mikä sieltä nyt oikein tulee. Oi, niin nyt Ruart saa perille. Hienosti vasen oikein sieltä yhdistelmänä. Ja onko siinä mahdollisesti on Myllyselle vähän tullut pieni vekki tuonne silmäkulmaan? Onko Ruartilla? Oi, ja siitä vielä Ruart hienosti. Matto. Kyllä, erittäin hyviä. Päätyy kasan päällimmäiseksi, mikä on yleisesti ottaen aina parempi asia, mutta hyvin Myllynen sieltä pyöriä lähtee ylös ja hyvin nousee. Hienosti purkaa tilanteen. Nyt joku paikka on auki. Joo, se on varmastikin Myllysen ilmeisesti siellä tuossa. Ollaan juuri sellaisessa kulmassa, ettei tietenkään nähdä, mikä paikka siellä on. Selkä on aivan veressä nyt. Joo. Ja sieltä ja häkkiä vasten painitaan. Ja aika tasaisesti mennään vielä toistaiseksi. Myllynen hakee parempaa paikkaa siinä koko ajan. Ja sieltä hyvä polvea. Lyhyt polvi toinen. Tässä on kuitenkin hyvä muistaa se, että Ruart vastaa myös polvilla kyllä koko ajan. Hyvä muistaa se, että kun saadaan vastustaja tuonne selkähäkkiä vastaan, niin hänen on vaikeampi puolustaa ja liikkua ja esimerkiksi tehdä kaatoja. Ja Myllynen tekee ihan hyvää työtä. Nyt pääsee sieltä ranskalainen irti ja saa käännettyä tilanteen. Ja Myllynen kääntää takaisin. Ja jälleen polvi. Polvia tulee ihan tasaisesti molemmilta miehiltä. Ja nyt vähän tuollaista. Oi, siinä kyynärpää. Hieno kyynärpää. Kyynärpää. Ja nyt taitaa olla Ruartilla kyllä paikat auki. Hyvällä yhdistelmällä lähtee. Myllynen hakee koko ajan. Kyllä. Hivenen tommonen. Ja jälleen taas se kääntölyönti. Nyt tietysti osui vähän käsille taas osui. Ei osunut ehkä niin nappiin kuin se ensimmäinen. Ruart tietysti osasi vähän odottaakin tota noin. Kyllä. Ja nyt hänellä on vähän pakkotilanne. Näkee, että haluaa väkisin viedä otteluun mattoon. Ehkä muutama kova osuma äsken tossa. Nyt haluaisi ehkä suojata itteensä enemmän ja viedä ottelun mattoon. Mutta hyvin Myllynen pitää ottelun. Tietää, että hänen vahvuutensa on selvästi tässä pystyssä nyt. Ja vaikka monille uusillekin katsojille saattaa näyttää siltä, että tässä mitään ei tapahdu, niin erittäin raskasta hommaa on tässä häkkiä vasten. Tässä kun on menty niin, että ottelu on jäljellä reilu minuutti, niin kyllä siinä alkaa hapot jylläämään ja kuitenkin käsissä. Nyt mennään aika pitkälle niin, että vähän vaihdellaan noita puolia, että kumpi on siinä häkkiä vasten. Näin on. Ja hyvä polvi. Erinomaisia polvia. Myllynen sieltä koko ajan tarjoaa. Vähän lyhyttä kyynärpäätä myös sinne. Aika hyvin on mielestäni Myllysen. Nyt Ruart sai pari iskua perille. Ja sinne vaan Myllynen taas laittaa takaisin häkkiä vasten. Tästä on tulossa jännittävä ottelu. Kyllä. Tasainen kuitenkin. Mielestäni Myllynen vienyt tätä ensimmäistä erää hivenen, mutta ei ranskalainen missään nimessä ole tullut luovuttamaan. Hyvin taistelee vastaan. Ja ranskalainen Ruart näyttää jotenkin myös tyynältä, semmoiselta rauhalliselta tuossa. Joo. Noin, ettei ei näytä mitenkään panikoiva, mutta aika kovia osumia on hän pystynyt imuroimaan tässä ensimmäisessä erässä. Parikymmentä sekuntia jäljellä tätä ensimmäistä erää. Sieltä vielä viimeiset 15 lähtee nyt ja hyvin Myllynen ja hienosti hakee kyynärpää paikka. Jää vähän seisoo siihen eteen ja mutta aika hyvin, hyvä vaihtarin heittää sieltä ranskalainen ja kyllä Myllynen tässä on ihan tarkkana olla. Joo, ja saatiin ensimmäinen erä kirjoihin. Niin. Toinen ottelu ja nyt ollaan jo toisessa. Joo. Ihan hyvää tekemistä molemmilta. Et mielestäni kyllä tämä ensimmäinen erä Niko Myllyselle menee ja ihan freshin näköinen on mies vielä tuolla kulmassa. Joo, ja tuossa Nikohan pari kertaa tosiaan tarjoili tuota kääntölyöntiä. Kyllä, se oli hienoa nähdä. Olin tuossa jossain vaiheessa sanomassa, siinä on se kääntölyönti, hieno. Se oli hienosti. Muutenkin hänen tekemisensä oli hyvin monipuolista. Oli lyhyt kyynärpäät, oli pitkät etäisyydet, haettui kyynärpääpaikkoja. Hyvin polvien käyttöä, alapotkuja, vaihteleviin lyöntiin. Se, mikä pistää ehkä Myllysen tekemisen silmään, niin hän lyö tuon takkimaisen
suoran, pikkasen laaja kaarisena, että se saattaa avata vähän sitä ja hän sähköttää, että jos se tulisi ihan tuosta keskeltä hyvästä paketista, niin saattaisi upota pikkasen paremmin, mutta nyt se tulee pikkasen tuommoisena, miten se nyt sanoisi, längelmäveteläisenä siinä mutta erittäin... Ei mikään baariheijari kuitenkaan. No ei kuitenkaan, kyllä noissa kippiaan noissa lyönnässä kaikesta huolimatta ja sitten lähdetään toiseen erään. Siinä kädet yhteen, hienoa urheilumaista tekemistä, heti aloittaa Myllynen alapotkuilla sinne. Jatketaan. Tässä ei hirveästi kyllä ole tunnusteltu kummassakaan ottelussa. Nyt mielestäni vielä tahti kiristyi heti tässä erän alussa. Myllynen erittäin aktiivisesti lähti heti hakemaan sinne yläpotkuun. Ja nyt tulee hieno osuma myös. Hienosti. Just kun sanoin siitä monipuolisuus, nyt heittää vielä lisää vettä kiukalle. Potkua lyönnin perään. Oi. Ja nyt siinä se oli kyllä ilmeisesti ihan kompastuminen. Oli joo siinä. Ei tullut mitään iskua. Ja taas ollaan häkkiä vasten. Vie Myllynen tällä kertaa ottelun irti siinä ja ilmeisesti siellä on kulmassa neuvottu, että pidä ottelu irti häkistä ja hae sieltä ne hyvät kovat osumat ja sieltähän kieltämättä Myllynen ne ensimmäisen erän parhaat osumat poimikin. Vielä on hyvin tyhni tosiaan tämä ranskalainen. On. Tuntuu, että ei hirveä ilmekään ei oikein värähdä, vaikka mitä tapahtuu, tulee kääntölyöntiä, jos jonkinlainen. Hivenen hän saisi nyt kiristää ruuvia tos, jos haluaa tämän ottelun, jos tässä mennään varsinkin näissä merkeissä erä loppuun ja vielä kolmas eräkin loppuun, niin kyllä hänen nyt täytyy ihme tehdä tässä näin. Ehkä jää vähän kyttäilemään nyt. Ja siinä herättää taas kova osuma. Ehkä tämä on just se syy. Joo, ja Ruart koko ajan selkeästi haluaa hakea, laittaa tuohon häkkiä vasten, mutta Myllynen tekee varmaan ihan oikein, kun yrittää pyrkiä koko ajan pois, koska tämä tuntuu olevan Ruartin taktiikka, että mennään tähän, aletaan nojailemaan tänne häkkiä vasten. Hän imuroinut sen verran kovin osumia, että ei halua lähteä vaihtaa iskuja, että yrittää tuossa pystyottelussa lähinnä korkeintaan lyödä vähän vastaan ja sitten iholle ja viedä Myllystä tuonne häkkiä vastaan. Mutta hyvin Myllynen jälleen nostaa sieltä kolmen tuonne päähän yläkertaan. Ja jälleen saa käännettyä asetelmat toisinpäin. Saa nähdä irrottaako jälleen tuon otteen ja lähtee hakemaan taas todennäköisesti. Hyvin ja siitä lyö hyvin. Ja hyvää kyynärpäätä tarjoilee sinne. Joo, ja tuossa kun Ruartin ilmettä nyt vähän näkee, niin kyllä nyt alkaa... Epätoivoa näkyy miehessä. Nyt alkaa koko ottelun puoliväri Krouvi lähestymään, niin nyt pitäisi kyllä ottelu kääntyä sitten, jos haluaa tässä niin sanotusti pidemmän tikun vetää. Joo, ja nyt päästiin taas pois tuolta. Vähän hidastunut tämä ranskalainen. Joo. Ei enää iskuisi enää oikein. Niko hakee koko ajan hyvin noita alapotkuja, taas osun. Ja noista sen verran ihan niin tekevät kipeää. Kyllä, erittäin kipeää. Ja sitten kun se tulee tuonne sattumalta semmoisessa kohdassa, kun reisi on täysin jännittynyt, niin se tekee tämmöisen, kaikkihan muistaa varmaan lapsuudesta joskus saaneensa puujalan, niin se tekee sellaisen, koko reisi menee täysin turraksi ja tunnottomaksi. Ja se voi kaikki kuvitella, että miten mukavaa siinä on sitten yrittää liikkua kevein jaloin. Joo, ja Ruart jälleen hakee. Kyllä selvästi hänen tämä taktiikkansa on. Lähteekö Myllynen hakemaan mahdollisesti... Olisiko siinä kuristuksen paikkaa? Tiedän. Nyt mennään, joo. Nyt on hyvän paikkaan pääsi nyt ranskalainen. Vähän tos mokaston tilanteen ja nyt lähtee tulemaan kyynärpäällä. Myllynen painaa kyynärpäällä, laittaa iskua sieltä jokaisesta suunnasta. Ranskalainen tällä hetkellä istuu kehää vasten. Kyllä, nyt on vähän semmosessa selviytymismoodissa tos mies ja ottelu nousee. Reilu minuutti ottelua jäljellä ja kyllä Niko tätä on nyt vienyt. Kyllä, mukaan. Toista erää minuutti jäljellä ja en tiedä saako Myllynen ratkaistua nyt tässä erässä tätä ottelua, mutta vielä jos kolmanteen mennään, niin ei kyllä ranskalaisen tulevaisuus hirveän ruususelta näytä. Nyt jo imuroi vähän piiputtaa ranskalaisen. Kyllä, ja nyt se mitä aiemmin tuossa sanoin, niin nyt kyllä Ruartin kasvoilta alkaa paistamaan sellainen epätoivo enemmänkin, kun aluksi oltiin zen-buddalaisia, ja sieltä tulee kolme polvea peräkkäin, ja lyönnit perään. Tähänkö tämä ratkeaa? Nyt se on siinä. Se on siinä.
Kyllä, nyt. Mutta kyllä se sieltä oli tulossa. Nyt moni varmaan saattaa kotikatsomus, varsinkin jos ensimmäistä kertaa seuraa vapautta, mutta minkä takia tuomarit tuli väliin. Periaatesäännöissä on semmonen kohta, että ottelijan pitää pystyä suojaamaan itseään niin kuin koko ajan ja fiksusti. Ja silloin kun alkaa olla näitä tilanteita, että toinen ottelijoista kääntää selkää, niin sehän on merkki siitä, että tavallaan ollaan vähän vaarallisella tilanteella. Silloin ei nähdä, mistä ne iskut tulee ja voidaan joutua paljon huonompaan tilanteeseen kuin tässä nyt. Niin erittäin hyvin siinä Minkkinen astui väliin ja keskeytti ottelua siellä Myllynen erittäin tyytyväinen. Hieno ottelu hyvinkääläiset. Oli ja toi, mitä juuri Jan mainitsi, tämä ranskalainen alkoi olemaan siinä tilanteessa. Kädet oli ylhäällä ja ei enää pystynyt mitään tekemään. Niin aina monet juuri sanoo sitä, että no miksi tuomari tulee väliin. Mutta tässä nähdään näitä kovia polvia, noin osuus ja pehmitti. Monta tuli hyvin sinne ja nyt nähdään kohta, kun ranskalainen tästä näin vajoo tuonne. Siinä osuu kovia ja hienosti kyllä Myllynen hoisi tämän tilanteen, ei voi muuta sanoa. Ja siitä nähdään vielä, kun hän, ja siinä. Erittäin hyvä toiminta tuomarilta. Erittäin hyvä. Tämän illan toinen ottelu ratkeaa toisessa erässä ajassa 4:30. Ladies and gentlemen, winner by technical knockout, Niko Myllynen! No niin, siinä Niko Myllynen onnellinen voittaja ja hieno päätös illan toiselle ottelulle, ei voi muuta sanoa. Niko, onneksi olkoon, todella vakuuttavan näköistä pystytyöskentelyä. Kiitos. Oliko ajatuksena pitää nimenomaan ottelu koko ajan pystyssä? Kyllä, se oli lähin päämääränä kyllä, että pystyssä lopetetaan. Näköjään vastustajallakaan ei hirveitä hinkua ollut sinne mattoon mennä, koska pystyssä pysyitte molempien halusta koko ajan. Joo, no kyllä se vähän yritti viedä sinne tonttiin, mutta saan pidetty aika hyvät positiot sitten päällä, että ei päässyt kinttuun kiinni ja ihan viemään alas asti. Loistava voitto, onneksi olkoon. Kiitos oikein paljon. Niko Myllynen! Kotimaisittain hienostihan tämä tällä hetkellä sujuu. Joo, kyllä, ei voi valittaa, että hienosti Niko Myllynen hallitsi ottelua tosiaan pystyssä kaiken aikaa ja se monipuolisuus oli hänen valtinsa ja mä uskon, että tästä kaverista tullaan kuulemaan vielä moneen otteeseen. Et turhaan ei otettu esille juuri tätä, niin kuin sanoit, tuon monipuolisuus. Siellä nähtiin kääntölyöntejä, parinkin kappaletta, oli polvia, oli alapotkuja, potkittiin ylös, haettiin, oli kaikkea mahdollista, se mikä vapaaottelussa on se suola, niin kyllä sitä kaikkea nähtiin.